rekorin tuonne päälle. Niin, joo, niin tässä olisi tällaisia lämmittelykysymyksiä. Mitä sä, Gaston, ajattelet, että millainen on hyvä työpäivä? Minun mielestäni hyvä työpäivä, se on, kun ei ole paljon asiakas sama aika. Joo. Ja sitten ei ole paljon kysymyksiä. Joo. Ja sitten kun se on aurinkopäivä, se on kiva, kun mä menen, koska mä tuossa ulos. Koska mä olen työssä ulkona. Ulkona, kyllä. Joo. Ulkona. Aurinkoinen päivä on siksi hyvä. Joo. No, onko sulla työkavereita? Tavallisesti ei. Joo. Tavallisesti ei, mutta jos on, niin millaisen ihmisen kanssa on kiva tehdä työtä? Kun tulee se on kaverin, ei ole paljon aika puhumaan, koska hän myydä softiksi. Myy softiksia tai pehmiksiä. Joo, entäs talvella? Myydäänkö niitä? Talvella mä tuossa yksinen, koska mä myydään se on bobelia. Okei, eli talvella mä olen työssä yksin, koska mä myyn vohveleita. Joo. Eli sulla, onko sulla joku sellainen, ei grilli, mutta joku sellainen lämmin juttu? Se on lämmin, se on gasu. Joo, se on, onko se kaasugrilli? Joo, gasugrilli. Okei, joo. Just. Kyllä. Ja ei ole aikaa paljon puhua. Ei ole aikaa. Kyllä. Koska se on kesällä se on paljon pojat tulee ja ottaa tennisellä ja meillä ei ole tosi aika puhumaan. Joo, okei. Okay. Millaisia ongelmia voi töissä olla? Kun tulee vanhaa ihmiset ja puhuu tosi nopeasti, mä en tiedä mitä hän haluaa, koska hän puhuu tosi nopeasti. Vähän. Joo, ei voi ymmärtää mitä. Ei, mä ymmärrän 50% mitä hän haluaa. Joo, sitten tulee varmasti ongelmia. Mitäs muuta? Onko kaasugrilli aina kunnossa? Ei. Ei, kun loppu se on täkkinä, se on vähän ongelmia, koska minä teet uuden taikina? Joo. Joo, minä teen uuden taikina. Minä voit ja teet uuden taikina. Ja ei ole paljon aikaa. Eikä ole aikaa. Onko sulla pitkä työpäivä? Se on 6 tuntia. 7 tuntia. 7 tuntia, 8 tuntia. Se on okay. Eri. Joo. Onko viikonloppuna myös töitä? Joo, viikonloppuna. 7-8 tuntia ja mä olen työssä myös viikonloppuna. Kyllä. Just. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitos, Gaston. No, siellä on myös Tanida ja sitten Sabir paikalla. Tanida, saatko mikrofonin auki? Joo, moi. Terve, terve. Hyvä. Nyt mä kysyisin sulta, että ensinnäkin, jos sä olet työssä, niin onko sulle tärkeää palkka vai onko sulle tärkeää se, että se työ on mukavaa?
Eikä molemmat on tärkeä. Joo. Joo. Mutta mä luulen, että jos, jos tykkään työtä, sitten tämä on plus. Tämä on hyvä, kun tehdään mitä mä tykkään. Ja sitten jos saada paljon palkkaa. Mm. Joo. Sitten on vielä parempi, jos on kaksi. Joo. Joo. On hyvä myös. Joo, kyllä. No, onko sulla työkavereita? Suomessa. Mm. Eikä yksi. Okay. Joo, mä teen vain joskus sijaisuuksia. Mä teen sijaisuuksia. Toi on hyvä sana, toi sijaisuus. Sijaisuus, joo. Mä teen sijaisuuksia. Eli sä olet toisen henkilön paikalla, kun hän on ehkä sairas tai poissa. Joo. Joo. Eli aika harvoin sulla on kollega siellä. Joo. No, mitä sä teet, jos työt, tässä on tällainen kysymys, jos työt eivät suju, eli on joku probleema siellä työpaikalla, niin mitä sä teet? Sitten se riippuu, mutta ensimmäinen pitää katsoa tilanne, mitä voin ratkaista. Joo, miten voi ratkaista? Joo, itse tai sitten pitää puhua pomon kanssa vai työkavereiden kanssa. Tehdä eikä vähän suunnitelma, tiimityö, miten pitää tehdä. Tehdä suunnitelma, mitä pitää tehdä. Joo, toi on aika hyvä. Ensin katsoa tilanne, katsoa mitä mä voin itse tehdä ja voinko ratkaista sen itse. Hyvä. Millainen työaika sulla on? Onko sulla lyhyt vai pitkä päivä? Onko viikonloppuna vai arkena? Arkena. Normaalisti vain 8 tuntia. Noin 8 tuntia. Joo, mutta joo. Se voi olla aamuvuoro tai päivävuoro. Onko iltavuoro? Ei ole. Aamuvuoro tai päivävuoro? Päivävuoro, joo. Joo, tosi hyviä sanoja tuli Tanida sulta tähän meille lisää. Eli täällä on juuri esimerkiksi toi sijaisuus on hyvä sana, tärkeä sana, mitä voi käyttää. Ja sitten katsoa tilanne, miten voi ratkaista sen itse. Tehdä suunnitelma, mitä pitää tehdä ja sitten toi aamuvuoro ja päivävuoro. Hyvä, kiitoksia Tanida. Joo, kiitos. Joo, haluatko Ruth puhua vielä? Mitä mä puhun? Jos haluat puhua, niin sä voisit kertoa vähän. Oletko sä ollut työharjoittelussa jo? Ei vielä työharjoittelu, mutta mulla on kokemuksia McDonaldsissa kanssa. Minkä kanssa? McDonald's. McDonaldsista, joo. Mm. Se onkin tosi hyvä. Mulle on kerrottu, että jos on ollut McDonald'sissa tai jossain muussa tämän tyyppisessä työssä, niin se on tosi hyvä suositus. Tiedätkö, joo. Mikä on suositus? Joo, suositus. Recommenda. Joo, se on recommendation. Joo. Eli jos on ollut tämän tyyppisessä työssä, niin mielellään esimerkiksi mä kuulin S-ryhmän. Onko se Hämeenmaa, niin siellä he sanoivat, että he tosi mielellään rekrytoivat ihmisiä, jotka ovat olleet työssä McDonald'sissa, koska heillä on hyvät rutiinit, he ovat tottuneet tekemään työtä. Joo. Joo.
No hyvä. Kerro vähän siitä, kun sulla on kokemusta McDonald'sista, niin millaisia sun työpäivät oli? Minkälainen sun työrytmi siellä oli? Joskus vuoro olen tekemissä tarjoilija tehtävä ja joskus vuoro minä olin keittiössä ja valmistaa kaikki bulgaa. Joo, burgereita. Joo, burgereita. Joo, kyllä. Joo, se on ihan hyvä. Sä voit sanoa suomeksi myös burgereita. Joo. Menitkö sä aamulla? Se on vaihtelevaa. Joskus minä menen aamulla vai iltavuoro ja päivävuoro. Ja joskus pomo sanoo, keitio pomo sanoo, Ruth, voisitko tehdä tupla justo vai voisitko tehdä 8 tupla justo? Esimerkiksi, jos asiakas tulee niin paljon, keitiossa on tosi kiire. Ja siellä meillä tekee niin paljon ja erilaisia justoa siellä ja palattia. Ja joskus vuoro minä menen tarjoilija ja Volt ja Fodora palvelu. Ahaa, joo. Mä olin työssä. Joo, eli sä kuljetat ruokaa ihmisten kotiin. Joo. Tykkäätkö sä sen tyyppisestä työstä? Joo, tosi. Koska kuljettaa tuo on niin paljon ulkomaalaisia. Joo, ulkomaalaisia työntekijöitä. Joo. Esimerkiksi nigerialainen työntekijöitä tulee kuljettaja Voltilla. Joo. Ja minä tunnen melkein kaikki työntekijä, joka tulee ottaa ruokaa ja meni. Niin, se on hauskaa, kun on työkavereita. Joo, se on tosi hauska minulle, koska joo, minä, ja on helppo. Minä tapannut meillä kotimaan ihmiset. Kyllä. Joo, se on varmasti. Ja sitten se on oikeastaan ihan hyvä nyt koronan aikanakin, koska te kuitenkin sitten menette omalla autolla varmaan. Ja niin, joo. Ei ole niin iso riski, koska ette ole samassa tilassa, vaan te sitten menette, kuljetatte niin sitä eri paikkoihin. Joo, okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Tästä. Sitten siellä tuli mukaan Mariam. Moikka. Joo, Mariam. Hei. Tervetuloa mukaan. Ja siellä tuli myös Hiba mukaan. Me puhutaan tänään työstä. Moikka. Onko sulla kokemusta, Mariam, työpaikalta Suomesta? Oletko ollut työssä tai työharjoittelussa? Työharjoittelu 2 viikkoa. Joo, okei. Okay. Joo. Kun sä menit työpaikalle, niin minkälaisia starttirepliikkejä siellä työpaikalla oli? Mitä sä puhuit aamulla? Harjoittelu, kieliharjoittelu, kaulu. Joo. Sama kaulu minun tyttärini. Joo. Sitten ei ole stressi ensimmäinen päivä, koska minä tiedän kaikki oppita. Joo. Ja lisäksi ystävän tyttö tiedän kaikki. Ja aina kun mä menen siellä auttaa lapset tehtävä ja menen olkoon lapset kanssa, kun lapset hänellä on tauko,
Ja vie lapset ruoka. Ja on ihana. Joo, sä tykkäsit. Kyllä, tykkään. Oot sä nyt siellä vai oliko aikaisemmin? Aikaisin viime vuonna. Joo, okei. Okay. 2 viikkoa. Joo, sä voit sanoa, että se kesti 2 viikkoa. Joo, kyllä. Kesti 2 viikkoa, joo. Kun sä menit aamulla työpaikalle, niin mitä sä puhut aamulla ihan ensin? Sanotko sä huomenta tai minkälaisia repliikkejä? Joka päivä opettaja sanoo, että mikä tänään on ohjelma. Mm. Ja mitä teet joka päivä. Niin. Joo. Joo. Oliko sulla normaalisti siellä aina sama opettaja vai vaihtuiko opettaja? Olen sama, joka vaihtui sama opettaja. Okei, okay. Eli siellä opettaja... 2 opettajaa. Ensimmäinen oppija, toinen opettaja, avustaja. Joo. Aina he auttaa lapset, kun hän ei osaa teitä tehtäviä tai kyllä. Kun hän ei ymmärrä mitään. Joo. Ja aina keskustele lapset kanssa, kun joo. Esimerkiksi kun hän huutaa tai puhuu kamalla. Joo. Mä halusin vielä tietää sen, että tuossa on esimerkkejä, mitä repliikkejä, kun sä menet aamulla sinne työpaikalle, niin oliko siellä tällaisia huomenta? Joo, totta kai. Mitäs muuta he kysy, muistatko? Huomenta. Esimerkiksi sitä, opettaja ei puhu minua paljon, koska hänellä on aika oppia lapset. Mm. Siksi minä aina on vain istuja ja katso ja kuuntele. Mä kuuntelin enemmän. Kyllä. Puhuitko sä itse? Joskus hän puhuu minua auttaa lapset tehtävää tai katsoa lapset, jos hän tarvitsin auta. Mm. Joo, ja sä kerroit jo viime kerralla, että lapset puhuivat paljon ja sä opit paljon puhumista siinä. Kyllä. Selvä. Joo, hyvä. Kiitos Mariam. Sitten mä kysyn Hibalta seuraavaksi. Joo, moi. Joo, moikka. Oletko sä ollut työssä tai työharjoittelussa? Työharjoittelussa, joo. Missä sä oot ollut? Päiväkodissa ja koulussa. Joo. Kumpi oli parempi sulle? Koulussa. Joo. Koulussa on parempi, koska päiväkodissa lapset ei puhuvat paljon. Okei. Hän haluaa aina leikivät. Joo. Ja he leikkivät keskenään, joo. Lapset plus lapset, joo. Joo. Hyvä. No sit puhutaan sun työpäivästä koulussa, niin minkälainen päivärytmi sulla oli siellä? Mihin aikaan sun työpäivä alkoi? 8:00. Joo. Se alkaa ja loppuu 4:00 tai 3:00. Koska minä menen iltapäiväkerho, kun koulu loppu. Joo. Autoitko sä siellä lapsia tekemään läksyjä? Ei, koska lapset et halua. Hän haluaa itse tekevät. Okei, joo. Lapset halusivat tehdä itsenäisesti. Joo. Joo. No... Oliko teillä siellä työpäivän aikana sellaisia taukoja, että keskustelittekö te esimerkiksi säästä tai viikonlopusta tai joo, vapaa-ajasta? Mihin sä menet viikonloppuna? Joo. Joo. Ei puhu. Joo. Ja puhuitteko te aina suomeksi? Joo. Joo. Aina. Oliko se helppoa vai vaikeaa? Se on vaikeaa. Koska
opettajat puhuu nopeasti. Mm. Joo. Ja ei puhu minun kanssa paljon. Mm. Joo, eli se tavallisesti, koska siellä puhutaan hyvin paljon puhekieltä, niin se on sellainen vähän vaikea seurata sitä puhumista. Joo, hyvä. Nyt mä laitan tämän sillä tavalla, että vähän isompi, että se näkyy ehkä sieltä. Otetaan muutamia tilanteita tästä. Kiitoksia Hiballe ja sitten mennään takaisin Gastonille. Gaston, nyt sulla on uusi työpaikka. Sulla on uudenlainen työpaikka ja tässä uudessa työpaikassa siellä on joku kahvisysteemi. Siellä juoksa kahvia. Se on juotko tuo, sinä normaali? No... Katson. Okei, okay, tuo paikka katson. Okei. Okay. Joo. Ei, joo. Ei ole asiakaan, koska mitä? Joo. Joo. Mutta mä tarkoitin Gaston, että juotko sä normaalisti elämässä kahvia vai juotko sä teetä? Okay. No niin. Tykkäätkö kahvista? En tykkää. Okei, okay. Mitä sä juot? Sä... Teetä. Okei, okay. No sitten tämä ei ole hyvä sulle, mutta kysy jotakin siitä. Sulla on uusi työpaikka ja sä näet, että siellä on keittiö ja siellä on, ehkä siellä on kahvisysteemi, ehkä siellä on joku teesysteemi, niin kysy, sä saat nyt semmoisen. Joo, tein, mä tein. Joo. Semmoisen 20-30 sekuntia saatte nyt tämmöiset lyhyet puheenvuoron ja Gaston, sulla on työpaikka, uusi työpaikka, ja sä haluat informaatiota siitä, että... Informaatio, ei ole tullut asiakas, ja mä puhun... Joo, ei ole asiakas, vaan nyt mä olen ehkä sun pomo, ja sä kysyt minulta, koska sä näet, että täällä on joku kahvisysteemi, niin miten sä kysyt? Miten sä kysyt? Sä haluat lisää informaatiota. Joo. Missä on... Pussi, Joo, missä on? Tästä pussi se on. Missä pussi, on? Suodatin pussi. Suodatin pussi, kyllä. Missä on suodatin pussit? Joo, hyvä. Mitä vielä? Joo, montako litraa vettä? Vettä laitetaan. Montako kuppia vettä laitetaan, vai onko se desilitraa? Desilitraa, koska se on kone. Se on tuo, se on kavia, se on... Joo. Se on tästä. Kyllä. Se on kone, kyllä. Missä on... pussi... Kahvia pussi? Kahvi, olisiko se niin kuin kahvipaketti? Joo, mutta se on kahvipaketti, se tulee montako pussia. Onko se niin kuin lusikka? Ei lusikka. Ei. Se on pussia, se on yksi paketti. Ja se on suora, se on 10 pakettia tai 50 pakettia. Ja saa yksi pakettia ja yksi pakettia se on valmis. Se Joo. on yksi pakettia ja sitten... 30 desilitriä esimerkiksi beta. Ja se on tässä, se on idea. Joo, eli se on jo tällainen professionaalinen ammatti. Joo, mä tuon kavilasta. Joo, koska kyllä. Koska se on bovelia ja tässä se on sama. Se on kaikki haluaa. Mitä se tarkoittaa suodattin pussi? Suodattin pussi on se semmoinen, odotas mä haen sinulle. Osaatko Gaston selittää? Joo, mutta se on paperipussi. Okei, nyt. Se on paperipussi, missä tulee kaikki kavia. Kiitos.
Se on suodatin pussi siellä, se mihin kahvi menee sisälle kahvikeittimessä. Hyvä. Okei, kiitos. No sitten sanoit, siellä voisi vaikka Tanida, sä voisit jatkaa. Ja täällä on seuraava tehtävä, on, mä laitan sen vähän isommaksi täällä, se on tämä numero 3. Sulla on asiaa sun työkaverille. Ja sä menet tapaamaan häntä, mutta hän ei ole paikalla töissä. Okay. Nyt sä lähetät hänelle WhatsAppilla ääniviestin. Okay. Mitä sä haluat? Sulla oli joku asia hänelle. Sä voit itse ideoida, mikä asia. Ja sitten sä haluat, että hän ottaa sinuun kontaktin. Okei. Niin. Pitääkö kertoa, mitä asia? Joo. Kyllä. Joo. Joo. Eli nyt sä teet ääniviesti. Mitä sä puhut? Moi. Huomasitko tänään joku lapset, vanhemmat tulee? Ja sitten meidän pitää kertoa, raportoida. Miten lapset päivän aikana meni. Mä muistan, että me kirjoitimme joskus tietokoneella, mutta mä en löyty tämä kansiot. Joo, saako soittaa mulle takaisin, koska minun pitää lukea raportti ennen kuin puhu lapset vanhemmalle. Hyvä. Tosi hyvä. Raportti ennen kuin mä puhun lapsen vanhemmalle. Joo, ihan tosi hyvä. Eli huomasitko tänään jonkun lapsen vanhemmat tulivat ja meidän pitää raportoida, miten lapsilla päivän aikana meni. Ja mä muistan, että me kirjoitettiin se joskus tietokoneella, mutta mä en löytänyt sitä kansiota. Mm-hmm. Joo. Ja voisitko soittaa mulle? Se oli ihan tosi hyvä. Hieno. Kiitoksia hyvästä esimerkistä. Kiitos. No sitten on vaikka, olisiko sitten Ruut seuraavaksi. Sä saisit tämän vihreän, eli sä olet nyt työpaikan ruokalassa. Joo. Ja sitten tiedätkö, mikä on jälkiruoka? Joo. Kyllä. Eli siellä on jotain jälkiruokaa, mutta se näyttää, sä et tiedä mitä se on. Ja sitten, tai voi olla, että sä tiedät mitä se on, mutta sä et tiedä, että onko se sun ruoan kanssa, onko se siinä samassa rahassa vai täytyykö sun maksaa se erikseen. Niin sä haluat lisää tietoa tästä jälkiruuasta. Mitä puhut? Moi pomo. Olen virkarille, mutta minä syön mun ruokaa, mutta sen jälkeen minä näin jälkiruoka siellä. Mutta mä en tiedä, onko sisältö hinta vai sen ilmainen. Mä haluan tietää lisää. Voinko ottaa ilmainen vai maksetaan sen? Ja sitten voinko ottaa ruokaa? Joo. Voinko ottaa ruokaa? Sä voit sanoa ilmaiseksi. Joo. Mutta toi oli mun mielestä, Ruth, tosi hyvä toi sisältyykö se hintaan. Eli se on se. Sä voit myös siinä kassalla kysyä. Joo, okei.
että sisältyykö tämä jälkiruoka hintaan. Onko se, okay, onko se niin kuin sama? Mitäs toi, mitä sä sanoit, muistatko? Olen virkarille. Mikä se on? Matonaltsa sanotaan virkarille vai break. Break on puoli tuntia aika, okay, mutta virkarille on 10 aika. Joo, vain. Onko se tällainen virkkarilla? Joo. En tiedä, miten kirjoitetaan sinne, mutta siellä minä kuulen virkarille ensimmäinen. En tiedä, mitä se on, mutta se on 10 aika. 10 minuuttia. Joo, 10 minuuttia. Mä luulen, että se on virkistystauko. Eli se on sellainen, että sä saat vähän energiaa siitä. Se on sellainen, okay, niin kuin energiatauko, koska, okay, virkistys voi olla, että se lyhennetään tällä tavalla virkkari. Okay. En ole ihan 100% varma, mutta mä luulen, että se voisi olla tällainen hyvä sana, tosi hyvä sana. Se on ihan ammattispesifi sana. Joo, kiitos. Kiitos. Selvä, hyvä. No sitten otetaan... Mariam on seuraavaksi. Mä otin tästä vielä muutaman situaation, muutaman tilanteen. Ja nyt Mariam, sä myöhästyt töistä. Joo. Sä soitat kollegalle ja sä kerrot, että mikä probleema sulla on. Ja sitten sä pyydät kollegalta jotakin. Mitä sä puhut? Hei. Anteeksi, olen myöhässä vähän, koska minulla on tapaaminen lääkärin kanssa. Mm-hmm. Ja voisitko kirjoittaa reportti Pumelle? Voisitko kirjoittaa, jos se on niin kuin, raportin, niin se voisi olla ehkä viestin. Voisitko kirjoittaa viestin pomolle? Joo. Kyllä. Joo. Haluatko koska sanoa minulla vielä? Minulla ei ole uusi numero pomille. Just. Hyvä. Mulla ei ole uutta numeroa pomolle. Joo. Tämä on hyvä, koska sitten mä ihmettelisin, että miksi et itse kirjoita. Koska mulla ei ole uutta numeroa pomolle. Joo. Toi on aika selvä ja aika hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Sitten olisi Hiban vuoro. Hiba, katsotaan mikä sulla. Otetaan sulle tämä numero 4. Sulla on joku tavara. Tiedätkö mikä on hukassa? Hukassa. Mitä tarkoittaa? Hukassa. Missä mun avaimet on? Missä on mun rahapussi? Se on hukassa. Katosi. Joo, en tiedä missä se on. Se on lost. Ja nyt sä haluat kysyä esimerkiksi, minä olen sun kollega, niin sä haluat kysyä neuvoa. Mitä puhut? Okei. Okay. Minä olen kadonut mun lompakkoni ja en tiedä, missä mä laitan sen. Voisitko muistaa minulle, mihin paikkaan laita lompakkoni? Lompakkoni. Joo. Eli mihin paikkaan mä sen laitoin? Kyllä. Toi muistuttaa on remind, eli sitten sä ajattelet, että sun kollega sen tietää,
Eli joo. Voisitko muistuttaa? Tai sitten sä voit kysyä ihan, että tiedätkö sinä? Mutta jos sanot, voisitko muistuttaa, sä ajattelet, että hän tietää. Okei. Okay. Joo, mutta ihan hyvä. Kiitoksia. Ja vielä mä huomasin, että siellä taisi tulla yksi henkilö, Nasro. Moi Nasro, haluatko puhua vielä viimeisen tehtävän? Mitä mä puhun sitten? Hyvä, tervetuloa mukaan, sä tulit vähän myöhemmin. Tässä, joo, tiedätkö mikä on tägi? Tägi? Joo, tägi. En tiedä. Se on sellainen, jos sulla on niin kuin työpaikan avaimet ja sitten on ovi ja sitten sä niin kuin sillä tagillä näytät, niin sitten se reagoi ja ovi aukeaa. Ovi aukeaa, okei. Okay. Joo, mutta sun tagi ei ole hyvä, se ei toimi. Ja nyt mä olen remonttimies tai joku sellainen ihminen, joka voi auttaa. Sä soitat mulle ja pyydät apua. Mitä sä puhut? Hei, täällä on Nasro. Ja mun deki ei toimi. Mä en tiedä, mikä vaiva. Mä en tiedä, mikä vaivaa vai? Joo. Mikä mun deki on vaiva, minä en tiedä. Voisitko avata ovi? Joo. Mä kirjoitan tähän, että voisitko tulla avaamaan oven? Voisitko tulla avaamaan oven? Koska jos sä sanot, että voisitko avata, niin hän on sun kanssa, mutta jos sä sanot, että voisitko tulla avaamaan, niin sitten hän ehkä kävelee 1 kilometri ja sitten tulee avaamaan. Joo, mutta toi on hyvä. Mun tagi ei toimi. Mä en tiedä, mikä mun tagia vaivaa. Mä en tiedä, mikä ongelma siinä on. Hyvä. Kiitos, opettaja. Hei, kiitos paljon. Seurasta oli mukava jutella teidän kanssa. Ja jos... Kiitos. Kiitos. Nähdään taas. Kiitos.